Rukous on mulle elämä. Ilman rukousta ei pystyisi mennä elämässä eteenpäin. Se on hengittämistä, se on kaikkea sitä, mitä me tarvitaan Jumalasuhteeseen. Rukous on iso juttu. Hengellisen työn kautta ikään kuin mä rupesin näkemään, että rukousta oikeasti tarvitaan. Että se ei ole joku rituaali, joka hoidetaan vaan, jos viittii, vaan mä rupesin oikeasti tajuamaan, että mä tarviin rukousta, että mä selviän arkipäivästä ja mä tarviin rukousta, että se työ voi ylipäätään toimia. Rukous on mulle yhteydenpitoa Jumalaan. On upeaa purkaa Jumalalle ajatuksia kotona tai ihan kaupungilla kävellessä. Mä luulen, että Jumala ei meidän rukouksia tarvitse, mutta me itse tarvitaan. Se jotenkin kertoo meidän asenteesta ja ehkä se avaa meidän asennetta sitten. Mutta se on semmoinen kokonaisvaltainen elämäntapa. Rukous merkitsee mulle elävää suhdetta Jumalaa ja sen lisäksi rukouksen kautta mä jotenkin voi vaikuttaa asioihin ensin niin kuin näkymättömässä maailmassa ja sitten nämä asiat alkaa toteutua näkyvässä maailmassa. Musta se on aika sairaan siistiä. Rukous on mulle sitä, että mä voin turvallisesti ja luottavaisesti jättää asiat Jumalan hoitoon ja luottaa siihen, että ne on hyvässä hoidossa, vaikka mä en aina kaikkia asioita pysty ymmärtämään. Rukous pitää mut lähellä Jumalaa ja se vahvistaa mun uskoa. Kristuspäivä on kristittyjen yhteinen rukoustapahtuma Tampereella vappuna. Päivän teema on rohkea elämäntapa ja ohjelmassa on luvassa innostavia näkökulmia aiheeseen. Rukousta, ylistyskonsertti ja Lasse Heikkilän uutuusmusikaali. Menen Kristuspäivään, koska mä koen siellä kristittyjen yhteyttä ja mä saan rohkaisua mun arjen vaellukseen kristittyyn. No, Kristuspäivään ei voi missata missään tapauksessa. Siellä, missä kristityt kokoontuu yhdessä, siellä tapahtuu. Mä haluan mennä Kristuspäivään, koska siellä voidaan järjestäytyä yhdeksi rintamaksi kristittyjen kanssa ja me aletaan taistelemaan tämän maan puolesta. No, mä oon menossa Kristuspäivään, koska mä odotan, että siinä on aikamoinen poveri ja voima siinä päivässä. Kun kristityt tulee yhteen rukoileen isolla porukalla, niin se on väkevää. Mä haluan nähdä, kun kristityt yhdessä rukoilee tämän maan puolesta ja taistelee sen puolesta, että voisi tulla lisää porukkaa uskoa. Kristuspäivä on ihan must. Pidetään Jeesusta niin kirkkaasti esillä, että koko kaupunki ja koko Suomi tietää sen, että Jeesus on Herra. On ihan tarpeeksi kauan menty sillä, että on joku pulju siellä ja joku pulju tuolla, mutta se, että me yhdessä voitaisiin näyttää tälle maalle, että Jeesus Kristus on Herra. Siinä on meidän tehtävä ja siinä me eletään. On niin kuin viimeinen aika vetää yhtä köyttä ja lähteä yhteiseen taisteluun. Kristuspäivä on hyvä siinä.